jumppaamaan meidän kanssamme. Täällä jumppaamassa on Marjo ja Sanna. Vai. Ja Elina. Hei. Yes. Tuothan sinäkin mukaan. Hyvä. Aloitetaan niin, että sulla on pieni hyvä haara. Ja lähdetään pyörittelemään hartioita etukautta ympäri. Keskitytään sinne ylävartaloon. Nyt tässä jumpassa, hengittelet rauhassa. Ja pyörittelet sellaista hyvän tuntuista ympyrää etukautta. Muutama kerta näin. Hyvä. Sitten saat pitää sen saman haaran ja lähdetään sieltä viemään käsiä eteen ja taakse. Hartiat on rentona, mutta liike on kuitenkin hallittu. Jalat saa joustaa, seuraa koko ajan, että polvet ja varpaat liikehtii samaan suuntaan. Ja hengittääkin saa. Hyvä hetki. Tai vähän rauhoitetaan sitä liikettä ja lähdet aina viemään niin, että tuot kädet sinne alas. Ja ylhäällä venytät. Tuot alas, joustat ja kurkutat. Ja näin vielä. Ylös. Ja alas. Kerta vielä. Alas. Ja venytät. Jatke taas vielä näin. Niin, että aina kun menet sinne ylös, tulee vähän tasapainoa. Nouset pakioille. Huu! Ja alas. Venytät. Ja nostat pakioille. Alas, venytä ja päkiä. Kurkotat ja kerta alas ja venytä. Ei sulla helppoa. Hyvä, sitten vähän ravistat. Ja nyt lähdetään nostaa sitten hartioita korviin ylös. Luvan kanssa saa nostaa ja lasketa alas. Nosta ja laske. Ja tähän heti otetaan mukaan sama juttu. Eli nostat ylös, nouset päkiä. Ja lasketaan. Vähän pohkeisiin samalla liikettä. Ja sitä tasapainoa. Ylös, pidät ja alas. Nosta. Ja lasket. Ylös. Ja alas. Muutama kerta näin. Ja viimeinen. Pidät hetki aikaa. Hyvä. Noin. Sitten jalat jätetään siihen paikalle ja lähdetään viemään käsiä eteen. Pyöristetään selkää. Avataan rintaa auki. Eli selkeästi pyöristä selän, viet kädet sinne eteen, tuot kädet auki ja avat. Kurkotat, jalat saa joustaa. Nyt sitten aina kun viet käsiä sinne eteen, niin pusket selkää pyöreäksi ja jalkoja joustaa. Ja hartiat, olkapäät kurkottelee aina eteen ja taakse. Tynnät. Ja avaat ja viimeisen kerran eteen ja taakse. Vähän saa kasattua kädet sinne alas. Miltä tuntuu? Hyvältä. Niin. Hyvä. Sitten teemme niin, että tehdään tämmöistä hartiakävelyä niin, että jalat pysyy paikallaan. Vähän joustaa, mutta liike lähtee sieltä ylävartalosta. Tulee tämmöinen reipas kävelyliike. Muistakaa koko ajan taas, että ne hartiat ei. Jännity? Ei. Ei. Kun sanoit, ei. Hyvä. Aina ajoittain kannattaa muistuttaa korviin. Hyvä. Tämä on sut reipas liike. Nyt tehdään niin, että hidastetaan sitä liikettä niin, että lähdetään viemään pistä kättä vuorokättä sinne eteen. Ja nyt vähän käännetään rankaa. Kierretään puolelta toiseen. Pyri siihen, että ne jalat pysyy koko ajan siinä samassa asennossa. Avaat ja avaat. Kurkottelet. Kurkottelet. Ja vielä. Viimeiset kerrat. Ja jo viimeinen. Hyvä. Sitten me tehdään tämä sama liike, mutta nyt tehdään niin, että lähdetäänkin hakemaan sitä liikettä tuolta alaviistosta. Niin viet aina vuoro käden suoraksi ja vuorotellen sieltä kylkeä pitkin kyyrättää sinne ylös, yläviistoon. Lämpiä, tämä alkaa oikeasti.
hyvä sitten jatkaa päivää. Ja sitten vielä sieltä muutamat kerrat. Sitten saat vähän ravistella, pyöräytellä hartioita ympäri. Ja sitten vielä viimeiset kerrat niin, että lähdetään ihan rennosti vielä heilauttelemaan niitä käsiä eteen ja taas. Nyt saa olla ihan rento heilautus. Aivan rentona hartiat. Heilautus eteen. Aloitettiin, eli nyt oikein isosti hartiat etukautta ympäri. Ja vedetään vielä sinne taakse.